Onko nuo poliiseja? Ei oo. Netti ei pysynyt mukaan. No ei tässä, ei saa haittaa. Tässä mitään ihmeviä tapahtunut. Iso paa. Joo, kiitoksia Tapsan, kun teet moikkaamassa. Palaillaan taas joku toinen kerta. Hyvät illan jatkot. In fact, no time like the present. Let's see what kind of contract I can pick up. Houdini 17. Tapa häntä. Taas. Oho, terve. No!
Terve. Mitä tapahtuu? Pitääkö nyt odottaa tässä jotain? Mitä? Mitä tuonne poliisialueelle tapaa? Toimiva videopeli. Jordy's job, some kind of driving contract, building a guy somewhere. This won't be a typical taxi service. The trick with these jobs is avoiding the cops. Okay. Oliko tää tavallaan niinku joku toinen pelaaja? Enti. Olis kumminkin lukitoimio käyttäjän nimi, niin tavallaan vähän uskoisin. Ubisoftin peli, niin täältä kyllä löytyy hirveästi näitä sivuaktiviteetteja. Mikä ihme? Tuo kiinnostaa vähän.
Eikö tilata auto? You're all set. Have fun. So certified, USDA brand dudes from PA fan is. Mikä vittu? Mikä vittu? Okay. Anteeksi. Pahoittelut. Rahallista sunnuntai-ajelua. Anteeksi. Mene vittuun nyt siitä. Se on siitä rahallisuudesta. Musiikkia en kuuntele sen takia, että me vähän pelkää, että me muteettaa sitten sen vodin. Just. Tuommoista paikasta. A digital trip. What you say? You want to fly? Check it out. Digital trips. Their sound experience. Madness alone. Spider Tank. Like mitä otetaan? This stuff will blow your mind. Vaikka tuo. You like to bounce? We got the ride for you. Check the psychedelic D-trip. Cookin' flower power. Ever dream of being a spider? No? Well, how about a spider tank? Alone? This is the D-trip for you. I got some new stuff. You good behind the wheel? A pro? Let's put that to the test.
jump into madness and ride the hell. Have a wild trip, my friend. Ei levetty. Mitä vittu? Ukkia. No, miten tää ohjataan? Ohoho. Rippaa vaan menoo. Oi. Ei mennä. Oin. Siitä. Oi. Siihen pääsin. Noin. No mit rippaa vaan menoo. Onko se tämmöstä, kun päästään kunnon trippeihin? Ensi kukinto suoritettu. Ai vittu, joo joo. Näitä on paljon erilaisia. Miten ne kaikki sitten... Miten ne kaikki palkinnot saadaan sitten, että pitääkö tuossa olla vitun nopea vai? Se epä on hävinnyt. Olen kokeillut näitä muitakin. Mikäs tää on? No niin, mennään ryppäämään. Vai. Oho, sorry. Hey. Good day to buy something. See ya.
Hei, sulla on tyhjä lasia sinne. Oh, jumala. Mistä näköinen baari? Petänikka! Tossa oli. Jatkaa kyllä sen näkään, että sä oot vetänyt ennenkin. You're wasting my time. Count me in. Get yourself comfortable. Miten tää toimii? Lisää. Lisää viina ja tättärää. Tastes too good, eh? Must have changed something. Switch the bottle on me. Nää kyllä vetää isoa laseja. Olet juomamiehiä. Olet takaisin myöhemmin. No niin. Nyt auton ratti. Me halutaan käydä tuolla vaatekaapassa. Pakkipelejä. Ei meinaa löytyä. Eikö tossa vai? DedSec is claiming responsibility for recent attacks on the CTOS transit system. Trains suffered various disruptions, including rerouting themselves, missing stops, and changing speeds. I'm with Transit Authority Representative Pete Gunnarsson. Mr. Gunnarsson, is the system vulnerable to attacks from hackers? Our train system is safe and reliable. These hackers are just bored teenagers looking for attention. If it was hacked, I'd know about it. Thank you. Police say they will investigate, but that DedSec shouldn't be taken seriously.
Ah, se oli tuossa. Automaatti. Näkyy ole. I take my business very seriously. Don't waste my time. Maybe I lost my See something you like? More than a few times. You know? It's her fault. We're in this mess. How many times do I have to meet with them? Tuo siisti. We're gonna lose the business and she didn't get it. I slapped her in the goddamn face. Yeah. She just keeps pushing me. We're already in and up to our necks with her father. The house, Jesus. I think you'll be very happy with that. Kampanja. Oi. Energiajuoma. Mä oot varmasti, jos sulla meinaat poljua pitää pystyssä. Ne oli menossa mihinkään. Mietin rahassa. Ori vähän kesti, piti käydä ryyppäämässä ja vaatteita ostamassa. Ai kato, tästä loppu pyhä. Skannaas. Okei. Okay. Shit.
have an invitation or you're dead. I'm the driver. Fuck, man, what took you so long? You got a car, this thing's shot to hell. No. My rule's your car. That's the job. All right, well, come on, man, let's go. Joo, tiedetään. Eddie's dead. I left him back there. Oh man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye on it. The cops are still searching. Your route's gonna get us killed. Sit back and damn, a patrol car. I see it. Joo, se on vittu kun on helikopterikin perässä. Mä hurjaa. Oi ai! On täällä piilossa. Ei näitä nyt älyä tulla. Ei vittu. Helinäkopteri on siellä. Tältä tieltä jotenkin päästä pois. Some guys, man. Don't fuck it up now. What the fuck? That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us? He's not meeting us. He's meeting you. Someone new. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going on. The cops got there so fast. I didn't... Shh. Quiet now. It's all over, son. I got it, at least, right? That's what matters. It is indeed what matters most. This is how the world turns. Not much room for fuck-ups. Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck-up, though. Yeah, it wasn't. You know, calm now. It's all right. Calm. Get a chance to talk to your mama? Call your friends? Your girl? No, sir. I was in a hurry. That's good. Very good.
tell your employer I'll call again. If ever I need another delivery. Mitä? Että semmonen keikka. Lucky fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes. But this is exactly what I've been trying to stay away from. It always comes back hard. That can't happen again. Hey, how'd it go? You finished that job yet? You thought I'd be okay working for the fucking club? A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want. Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name. Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home. Oh, tässä on 5 näitä. Joo, joo. Kerättävät. Joo. Joo, vitusta. Song Sneak. Saanko tässä jotain uusia biisejä sitten käyttöön? Got something for you. We need to meet. Meet? What, face to face? Should I look for a guy in a mask? No mask. Just follow my signal. I thought you never wanted to meet. I don't. But we need to meet. Uh-huh. Director Charlotte Gardner has gone on record saying that a failed data leak attempt this morning
Nyt se hävisi toi naamasuja. Tai toi maski. That's how DedSec works. Now he wants to meet. That's unusual. All right, I'm gonna try and shake him off his game. Let's see what he's up to. Bad boy. What? Bad boy, 17. What the fuck, man? Bad boy 17? Clara. Clara. You don't look 17. Do I look like a bad boy? No, you look like a wild card. I hope I don't frighten you. What, do you have a reason to frighten me? Now you're being paranoid. Am I? Someone is fucking with my life, threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen. Text message you sent me. I know where to find him. Yeah. Well, we don't need to meet face to face for that. No. We needed a face to face for this. You wanted dead sex, Max. You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open your world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. They do all their nasty work through this. And they don't know I have access. No, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just said. Me tracking your signal. You're not quite what I expected. And you're exactly as I expected. Ja tuo tuli vähän puskan takaa. Taitopiste saa. Joo. Heroin tip. Onko sitä mitään semmoista kiinnostavaa? Tuo on kyllä kätevä, jos menee poliiseja karkuun. Noni! Toistelu. Okei, tos kätevä. Hmm.
Ja säästää noita pisteitä. Am I talking to Bad Boy or Clara? Let's make it easy. Voila. So we need to track your caller. But he's sneaky. He's bounced his address through a CTOS office tower. Client services, employees and executives, things like that. An office tower. We need to find a way into the system. You get me in, I get you his location. I can get into the building where they're most vulnerable. Check out where they take deliveries. Looks like underground, in the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before. I know what you were doing, trying to intimidate me. Very textbook. Stepping into my personal space, a stare, physical contact. You're trying to look for cracks. So did you find any? Wouldn't you love to know? No niin, mene jäs. Minä menen tästä. Eikö? Time to open up my world. Mä sä auton tää. Mikä yytti vingistä? Aha. Turri, kiva! Kun sulla on oma asu. Kyllä, jänis. Kiva. Me tapaamme muutaman suhden. Me saattavat olla rajuja. Mikä vittu? Ei mitä sinne mitä vittu, tämä vittu ovi aukee. Hui! CD cosplay. Kiitoksia hostista. Mitäs siellä pelattiin? Mitä helvettiä? Mä se alle. Etkö me? Ah, Zack on ollut sun lapsuuden pelejä. No niin. Se on kyllä ollut hyvä peli. Itekin sen pelasin tuossa jokunen vuosi sitten. Mä näin kiva kiusta.
any suspicious activity. Ui, saad. Lord Shadow Caster. Kiitoksia. Vain Suome. Onko peli miten pitkällä? Ei oo, tänään vasta aloittelin. Vittu. Nyt meni vituiksi. Sinä kuolit! Ei saatana tää huomas. Hitto. Ja vasta kuukausi sitten viimeisten DLC tästä. Niin jo, tästä on DLC:tä. Oliko ne millaisia tapauksia? Heti vittu puhelimelle, kun tulee viesti. Ei, ei. Niin joo, se peli pakottaa tekemään niitä verkkopelipakotuksia. Joo joo.
Mitä vittua? Mä huomasin. Miten ne vitussa? No se nyt ei mennyt ihan hyvin. Olisin halunnut hiippailla tuon, mutta... Aa, tuosta. Kausikortin sai tarjouksesta, jolla 5 €, niin mikäpä siinä oli maksajassa. Yksi perus toki kaikki suoritettu, mutta tuo jäi vaivaamaan. Niin ja... Joo, vähän tottua näissä Ubisoftin peleissä. Tämä on pannut merkille, että näissä aivan älyttömästi tämmöstä pientä kerättävää. Tää aina löytyy. Parasta hiippailu, kun vain menee tuolla pistolla tappaa kaikki. Niin joo, niinpä. Totta. Oot sä sitä kakosta pelannut? Joo, tosiaan nyt tästä pelistä en maksanut penniäkään. Tää oli yhdessä vaiheessa ilmaisena. Siitä on kyllä monta vuotta. Tosi monta vuotta sitten. Oh no! He's a security director. Of course he is. Once I hack in, you move fast. Track our collar and get out. It won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. Oh. Tuolla pystyy hämäämään, niin olikin joo. Ah, limsa-automaatti. Pelijonosta ero. Joo, tuttu tunne. Tässä pelaa tässä AC Origins. Pala kiinnostaisi myös se Odysseja. Oi oi. Huumattakaa muista pelästä, mitä on kesken jäänyt.
kameraa käyttää. Heti löyt. Ylhäällä. Päästään ylös. Perkele! Joo, Pukysoftin peli, mutta... Mutta niistä kyllä löytyy nyt sitä viidearvoa, kun näistä tosiaan löytyy aika paljon näitä bukeja. Viihtyvyys on kohillaan. Saattaa mennä hetki ennen kuin rannekellokortti 2 otetaan käsittelyyn. Ei perhana. Älä tuu tänne. Ei vittu ne huomas. Olen kyllä tykännyt tästä pelistä. On mukavaa tämä häkkäreinti tässä pelissä. Tuolla on joku. Sitten miten kaukana. Thank you.
olemaan monimutkaisia ne. Not just an ad. It blocks my entire view. Just one enormous fucking eyeball. You try working with that thing staring over your shoulder. Yeah, well, it's making me paranoid. Give me a number. I want to make a formal complaint. I meant now. I'll hold the line. Oh shit. Someone's hacked in. Eläinlärakka. Hyi hyi. Find him now. Track the caller? Searching now. Carly, the police are coming. They've got Heidegg's kid. It's hard to shake. You need to get out of there. Hihi, tyhäm. Cops are scanning me. I can't get clear fast enough. Does DedSec know a way to jam their scans? Wait. I think we do. Here it is. I'm sending it to you. Pystelinkin tähän häiritsen. Pahoittelen, että toi pelikuva tökkii vähän se. Onko onnistunut? Oi. Hei. How are we looking? You find my collar? I'm tired of this cat and mouse. I got your mouse. This call was made from an apartment in the loop. Finally. Just be careful, Aiden. The way he bounced the signal around, I think he wants you to find him. Well, I certainly don't want to disappoint him. Ui, ui, ui.
Mikäs toi on? Engin piilopaikka. Kiitos vinkistä. Oi. Hei, pitäisikö tää... Siitä mä tykkään, tässä on paljon näitä aktiviteetteja. Käykö? Ikitripeillä. Oli ihan hauska. No ei nyt tarvitse perästä, jos me ei mene tästä niinku ohi. You know what a digital trip is? What we got here is digital trips. Now these beauties use audio waves to mess with your head and all. Katsojat, mennäänkö Madness Alone vai Spider Tank? Oh, you're gonna like this. New shipment came in. Yourself. We got some wild new product. Tuo Madness voisi olla aikamoinen tapaus. Oh, you're gonna like what I got. I got some mighty fine product just in. Not all. Behind the wheel? You are in for a hell of a ride. I think you finally lost it, my friend. I'd hate to be in your path right now. You think you're better than me? Nothing wrong with showing up. Miten sit saa eläin? Thank you.
you're better than me, prove it. Aijaa. Poliiseja. Huuduu. Oi. Ei vittu. Tuo on aika hankala. Yhden tosta tappoputki. Täällä olisi ehkä mahdollista. Ei oo. Tosi hankala. Semmonen trippimatka. Mikäs toi? Donation, huh? This jacket ain't cutting it.
be careful, buddy. Oh, hell's dead. Bring on the cold weather. Eikö niin jo tuolla Irjalla? Hey, buddy, got a match? You look like a generous person. Lord, thank you kindly. Well, I... No niin. Okei, semmonen tapaus. Jumalauta prätkä. Aja. Ilman kypärää. Muuta. Okei. Tuotavis kokkelu. Terve. Kiitos vinkistä. Eikö sitä ole tuolla?
son of a bitch. Fixer's on my ass. He needs to go. Right now. Nyt pat. Onks täällä mitään? Ainoa ei pidä ottaa. Olisiko pitänyt lukea? Miten nää menee? Aloitan Mario Kartia. Minäkö kuvittelen ne pääkäynnöt pitää auttaa, kun niitä on niin paljon? Ja sitten vissiin. Ai. Mitähän nuo vittu ohikulkijat miettii? Uusi ennätys. Toi oli ihan hauska. No käy sen oikein. You're making me uncomfortable. Okay.
tylsä. Hei, sorry. Chicago Food Festival. Get your foodie map here. Uh-huh. Meet celebrity chefs, learn to cook, sample some great food. Get your maps here. Miten pelasin yhden noista rahajuoksusta ja kiskasin kullan, kun siitä muistaakseni sai jonkun edistämispalkinnon. Hey, watch it. Onko täällä muuta jännää? Hei. Tuo. Nyt se minun mobiili jäi sinne ihme. Helvetti. Oi jumala, sitä voi potkia. Nice. Mitäs vitu esitteitä sulla? Varo ite, hei. Laita päälle. Hei, se on mun vuoro. Jumalauta. Mäkin voisin mennä nostaa vähän rahaa. Jos on noin helppoa. Ha. Mitä nää on? Did you not see me? Joo joo, no on niinku tommosia oikeuden luka-asemassa. Joo joo. Operation or the Chicago Smart City program, and the feedback from the public has been largely positive. We're on the street to hear what some of you have to say. It's cool. I can pay my transit with my phone, and I always know if the elevator's on time. So yeah. I like that it tracks where I am and tells me in real. To meet. He knew exactly how to get my attention.
take the bait. Ei mun noin pitänyt tehdä. Kävipäs hasusti. Jumalata. Omia graffittitaidetta. Miten kaukana toi? Ai, pitääkö mennä pois? Mis tuonekko? Arvelin, että se pitää kameran kautta avata. Eikö tuossa on toinen? Mitenkäs sinä en tätä huomannut?
Mitä vitun toimituksia tuossa? My sister. We haven't spoken since the Merlot. Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it. No need. Chill. Paljon näitä on. No niin. Kappas. All right, Damien. Let's talk. Right, but
vittukoja autoja täällä. Siinä. Clever boy. Drinks are me. Damien. Tell me you miss me. You had that punk call my sister. Why am I here, Damien? You're always so grim, Abe. My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. Want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figure. So, I come bearing glad tidings. The Merlot. The Merlot? Mm-hmm. The Merlot was your fuck-up. Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you had just stood by me. Six-year-old girl. My niece died because you went too far. Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line, he made the Batman angry. What about me? What about you? You're not the only one suffering. He made me a cripple. He took everything from me. Don't you see? That's what binds us together. You got nothing I need. There was another hacker. There was a second hacker, and I know how to find him. And that may be, Damien. But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you. Don't walk away. This is the lead. Thanks for the tip. Kiitti vinkistä. I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. And I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. Hey, you know how my game is, man. And now he's creeping back in. Especially. I need to know what he's got on the Merlot. Getting mugged. I mean, at that moment, what's up?
Mikä tämä pelihaamun nimi on? Haluaisin katsoa, kuka tätä on äänenäytellyt. Hetkonen, se oli tää... Voiko tää kahtoa jostain? Aiden, mutta en muista sukunimeä. Ei ollut tuttu. Okei. Mikä sitten ääni muistutti? Ah, Max Payne. Okei. Äänenäyttely, mutta ei ollutkaan. Joo, siinä usein käy sille, että luulee, että tää olisi jossain tuttu, mutta ei, ei sitten olekaan, vaikka äänet kuulostaa hyvin samalta. Ei se aina mene niin kuin pitää. Joo, mutta siinä olisi tämän päivän pelailut. Pyhitän loppupäivän. Ehkä katsotaan sarjaa tai sitten pelailen tuota Witcher 3:sta. Testaa Uplay. Ai tääkin. Joo joo. Uplayssäkin on näitä. Enää Black Friday alet. Mitä tää tarjoaa? Oho, ihan hyvä tarjous, että jos ostaa vähintään 25 euron ostoksen, niin saa kaupan päälle. Lisää peli. Joo joo. Joo, tuli tässä melkein 4 tuntia plus sitten se... Plus sitten se aiempi peli, mitä pelasin. Mikä se nyt oli? Se oli tämä... Virginia. Sen tosiaan pelasin läpi asti. Ottiarolla tänään pelailin... 6 tuntia vähän alle. Että jatkellaan tuossa huomenna tota Watch Dogsia, jos ei tule mitään semmoista menoja. Jes, mutta kiitoksia kaikille ja näköllään taas. Se on moi moi.